Eli tänään olisi tarkoituksena kuvata video, jossa laitetaan toi pikkupää tuolla käyntiin. Se on siellä seisoskellut hetken aikaa nytte. Siellä on loppu pensa jossain vaiheessa, niin se jäi sinne seisoskelemaan. Niin laitetaan tankki täyteen, putsataan lumesta ja katsotaan lähteekö käyntiin vai onko akku loppu. Saatu putsattua ja sitten seuraavaksi täytyy vaan kantaa tämä auto. Me käytiin ostamassa nimenomaan tällaista tankkausta varten tällainen pumppu. Sen takia, koska ensinnäkin mun isoisä on tosi, tai se on vanha, niin siellä on vaikea täyttää noita muita laitteita. Ja sitten mun on vaikea nostaa tuollaista, kun on 20 litran kannu, niin mun on vaikea nostaa se. Niin nyt katsotaan, että onko tää mistään toinen tää pumppu. No kyllä se ainakin sitä tankkia näyttää täyttävän. En mä tiedä sitten kuinka paloturvallinen se on tai kuinka nopeasti se sitä täyttää, mutta ainakin se täyttää sitä, että kai mä tos tässä sitten katsoa seuraavaksi, ettei tuo vaan tuo ovi on jäätynyt kiinni. No niin, nyt on tankki siellä täyttymässä ja nyt katsotaan, ettei tää ovi on jäätynyt kiinni. Eli kokeillaan vaan tosta. Jää pois ja katsos, ei se ole sieltäkin. Mutta se on hyvä. Voitais vaikka tässä sitten ajankuluksi puhistaa loput tuosta autosta, niin sille voisi sitten vaikka vähän koittaa ajella. Toisaalta tää on kyllä, tää auto on kuuluisa siitä, että se ei pääse niin kuin SD, kun on 2 sentin kinos, niin ei pääse pois siitä, mutta katsotaan nyt. Mä kävin etsimässä tuon sen skraban, niin tulisi ehkä vähän helpompaa tästä auton puhistamisesta. Se pumppu sai näköjäänkin jo nyt tyhjennetty ton koko tankin niin paljon kun se tuossa pystyy. Ja mä käyn hakemassa nyt suppiloa, niin saadaan sieltä ne loputkin lirat pois sieltä tankin pohjalta. Ja sit vaan aina päästään katsomaan, että lähteekö se käyntiin. Mä tuossa äsken yritin etsiä sitä suppiloa tuolta meidän autotallista, kunnes mä tajusin, että mä oon jättänyt sen tänne pikkupään takakonttiin. Eli nyt meidän pitää puhistaa toi koko... Tai mun pitää puhistaa toi koko takakontti, että me päästään siihen käsiksi. No niin, nyt me ehkä saadaan se auki. Sinne jää näköjään. Auki saa se. Ja tossa on se myytä. Nyt vaan kiinni. Oho, tonne. No niin, sitten otetaan vaan tää pumppu pois täältä näin. Näin. Se voidaan laittaa tohon nojaamaan noin. Oho, no se tippu. Ja sitten vaan tää suppilo tänne noin. Ja mulla on tähän tällainen pikki, että mä laitan tän näin.
Ja se suppilo pysyy pystyssä tuossa noin. Ja sitten ei tarvitse ei tarvitse huolehtia, että se suppilo siitä tippuisi. Nyt käytetään sitten tankkia. Nyt on tankki täynnä. Täytyy vaan toivoa, että nyt kun sinne näköjään, jos näitte, niin tippu lunta. Ettei se räjähdä täysin käsiin, mutta se on sitten tulevaisuuden ongelma. Tulevaisuuden minälle ongelma, joten ei se haittaa. Mennään vaan suoraan sitten käynnistämiseen. Mä nyt sain teille tällaisen pelkäjän paikalle sain laitettua sen kameran sillä tavalla, että saatte siitä sitten sellaisen hienon kuvakulman. Mä en nyt oikein mitenkään paremmin saanut, mutta nyt nähdään, että lähteekö tää auto käyntiin. Virta tulee päälle ja sitten käynnistys. Joo, lähti melkein. Katos! Sepä lähti. Mulla on näköjään toi takakontti auki, mä käyn katsomassa sen. Noin, nyt on takakontti kiinni ja sitten laitan ton tuulilasipuhaltimen päälle. Se sitten vähän puhaltaa sitä ja katsotaan, jos täällä pystytään ajamaan. Noin, penkki säädetty. Päällä ykkösvaihe siitä niin ja tässä on nastarenkaat, kyllä tämän pitäisi. Laitetaan tuosta noin. Se ei tosta lähe. Mutta tää video oli kuitenkin tässä. Kiitos kun katsoit. Muista tykätä ja tilata kanavasta. Ja joo, nähdään seuraavassa videossa.